Missä pyörä liikkuu, aina jos ei halua sairaala reikkoa. Päivä kaikki valmista. Voidaan mennä tuonne yläilmoihin saakka. Ainakin mätkotason teille lähes 4 metrin korkeuteen. Ja itse asiassa voisittekin huutaa mulle, jos takapyörä tulee reunalle, etten mä vaan satu putoamaan täältä. Ei oikein kuulu mitään limpeä, siellä on hyvin tilaa takana. Siitäkin selvittiin. Ja tuo ylöstulo oli aika hankala. Ja alastulon kanssa mä haluan olla tosi varovainen, ettei vaan käy mitään vahinkoa. Mennään tässä hyvin rauhassa. Noin. Oho! Sitten etujärvo haukkaa aina silloin tällä. En tiedä mitä siihen tuli. Onneksi nyt kävi hyvin tällä kertaa. Uudemman kerran. Uusi tästä. Onnea. Kääntää uudemman kerran ympäri. Oho. Nyt en tiedä kuinka ne pidemmälle enää viitti tulla taaksepäin. Mut itse asiassa mä vieläkin pystyn pitää jalat jalkatapeella. Joten ei tässäkään mitään ongelmia sattunut. Kaikki on hyvin rajaliikossa, jos mä vaan saan tän pyörän takas tästä ylös. Ei noin. Ja katsotaan. Oho. Oho, yhtä kivaa kuin mulla. Ainakin. Niistä pitää. Tänne on tultu nauttimaan, katsomaan hyviä koeajotarjouksia ja niin poispäin. Mutta itse asiassa raja oli kaiken A ja O:han on, että näette sen läheltä, mitä tapahtuu. Ja sen takia me voitaisikin tehdä jotain, mikä tapahtuu ihan tässä teidän silmien edessä. Eli mä puhun tästä ihmisen ylihypystä ilman mitään ramppia. Ja voisin ottaa yhden kaverin, mikä on auttanut mua selkävaivoissa, fysioterapeutti. Hän osaa varmaan ihmisenkin laittaa kuntoon, jos jotain tapahtuu. Eli Roni, viitsis tulla tänne. Annetaan hänelle raikuvat aplodit. Eka kerta ja todellisesti viikon kerta. Hän tänne tulee. Verenäntien helpottamiseksi mulla on täällä joka pakko sulle. Eli jos viitit tulla tänne näin, ja tähän makaamaan, eläys, pää tonne päin ja jalan tonne päin. Aivan, jos pois tosi näin puoli, joo, siinä. Ja sitä vähän kulmaa sinne, ainoksi kuinka se ei mennä pohjille, olta nyt eri kulmassa. No, jos käy siihen matalaan, vai vain taaksepäin, niin pää ei ole siellä oli, noin. Ja sä kädet siihen matalaan jätkeekin jalat suoras, ja koita olla liikkumatta, tässä myös pään saat sinne alas. Tämä on aika kiva tapa kiittää hyvin tehdystä avusta. Eli kun hän avusti mua fysioterapiassa, on erinomainen mies, jos haluatte jotain vaivoja ratkaistavaksi, niin Roni osaa hommansa. Mutta mä haluan kiittää häntä, ja kyllä mä ajattelin kiittää, ja ilmaisella hiustenleikkoja. Jos pistät pään alas, niin mulla on tää oma tapa tehdä hiustenleikkoja, näitä ei vastuun koulussa oteta. Mutta kyllä se kiitos on meidän. Ja tietenkin hiustenleikkuun kanssa saa aina ilmaiset paljon ajoa. Kyllä. Ja en tiedä. Hän on vähän semmoinen vaikea valoinen, eikö se ole? Ja sen takia siitä ei tiedäkään. Siinä voi aina jotain tapahtua. Ja siksi mä haluan vielä varmistua viimeisen kerran, että niitä vähän levittää jalkoja. Että siinä tapauksessa, jos se nyky menee vähän lyhyeksi, saadaan ja saada pyörin täällä pyörän alla. Ja se ei ole koskaan hyvä, koska tähän saataisiin olla kaatuja ja missään mitä mä en halua. Ja mä haluan varmistaa, että kaikki on varmasti kunnossa. Ja vielä viimeisen kerran mä haluan varmistaa, että kun etujarru toimii, jos pitää pysähtyä viimeisellä hetkellä. Hän oli viileä kuin ylipyttö, niin sitä pitää. Mutta, niin kuin sanottuna, niin yleensä meillä on aika kova onnistumisprosentti tässä. Mutta aina on mahdollisuus, että jotain menee pieleen. Niin kuin esimerkiksi, jos takarengas menee puhki, aivan ennen vapaalle, siinä tapauksessa saattaisi tulla niin sanottu mahalasku. Mutta jos semmoinen tapahtuu, niin älä ole mitään huolissasi, sillä niin kuin näet, mulla on kaikki turvavarusteet päällä, eiköhän me siitä selviä. Okei, hän jo luuli, että se on jopa hyvä vitsi. Eli eiköhän se ole. Aika koittaa tätä
Ja mä en tätä halua tehdä yksin. Annetaan hänelle oikein raikulle kannustusapua eli nyt. Vedetään tästä. Eikä noin. Ja itse asiassa hänelle voimasta vähän eri tavalla. Ja voidaan täältä vauhtia. Okei, siinä on vielä sydän kylki saadun saman tien. Okei, eli nyt voi nousta. Annetaan hänelle vielä raikulle tappuille nousta. Niin sanottiin parempi. Muista mitä antaa mieltä. Vielä jättetä. No okei. Eikä meillä ole muutamia rampeja, mitä ei olla vielä ajettu. Otetaan tästä. Pistää. Se oli vähän irti. Katsotaan, jos se lähtee siitä noin. Joo. Laatutyötä, laatutavaraa. Otetaan ajamatta pyramidin päälle. Seuraavan kerran. Tänne. Ja katsotaan. Kuinka hiljaisesti pystyy ajaa sen puolen alas. Jarruja, kuitenkin jarruja käyttäen. Käänny. Eiköhän mennä tuon kolon yli, katsotaan mitä tulee tapahtumaan. Oho, suoraan perille saakka. Ja itse asiassa voi olla se ajamaan harmaat kynnykset tästä uudemman kerran. Otetaan uudestaan tähän pyörä. Seuraava tässä tolle. Ja se tikkuttaa ja hata sille. Ja sitten siirtä toimia, joku pettiä pyörässä. Tätä rengasta ja vanne meni vinot. Katsotaan pystyykö enää ajamaan. En tiedä, se hyppii ihan uudesti, eikö hyppi? No ei, se ei oikein jää parantumiseen millestään. Itse asiassa me ei olla ehkä noita harmaita kykyksiä vielä ylös. Voidaan ajaa siihen. Onko ensimmäisen tason teille? Ruumi. Sitten toiselle tason teille. Ja ylös saakka. Kiitos. Nyt mä tiesin, että me aletaan ajaa kuripaikkoja. Ja hyvä lämmin renkaasi. Nyt varmaan ymmärrätte, mistä rengaspotsikin on hyvin tärkeä tälle mainokselle. Voi tosi työhön kerran. Täällä kerran takiksella yli kerran kokonaan. Pitää vähän vauhtia enemmän. Sama voidaan tehdä nää harmailla kykyksillä. Sama juttu siihen kerralla alas. Aikaisemmin voisi se, että pyramidin kaikkeesti vielä uudemman kerran. Kyllä se täysin ihan huipulla. Kuule meidän kivosti, kun toimme reunaan kohti. Mutta ei siitä välitetä. Hyvä onnellinen, turvaan kuin aina onnellinen taikalle. Lähdetään vielä tonne. Ylös. Melkein kaikki kynnykset ajettu. Paitsi tätä yhtä. Pitää nää lasit? Eikö se näkis, kun mulla on silmät kiinni koko ajan, kun mä pelkään ihan yhtä paljon kuin sinne. Ei vaikkaan. Kivahan se on. Mut yleensä trialissa. Mitä vaan me yritetään ajaa alas, niin eikö sitä yritetäkin ajaa ylös myös? Mitä te mieltä? Joo, painaa tuota
Ei vissi kerrota, mitä tapahtui Seinäjoelle viime viikonloppuna. Mutta sitten se tähän käy Firelinkin vai kuukka tai pyörän ajo. Ja meitä nyt tuntuu alas. Tämä on sekin aika näyttävää hetki. Palataan tässä aika pieni vauhdin, mutta se on viimeiseen hyppyyn. Ja tämän tarvii käyttää kaikki teho tässä 300 kakkosmoottoripyörässä. Ja varmaa. Ja näin lyhyen matkalla, en ole varma, että riittääkö edes se. Mä luulen, että mä tarvin tosi kovat kannustusapua, kun ystävillä täällä näin, siin. Okei, eli lasketaan kolmesta alaspäin kaikki yhdessä ja katsotaan, mitä tulee tapahtumaan, eiks niin? Kolme, kaksi, yksi, ja nyt taas, ja... Okei, se kiitos oikein paljon alasta. Kiitos Yamaha Center ja Omra, että toitte täällä Superlian moottoripyörässä on tänne tänään. Toivottavasti nautitte kanssa. Jos teillä on jotain kysyttävää, kun tää rohkeasti vaan tänne näytöksen jälkeen. Vastataan teille jo kysymyksiin. Jos ei muuta, niin oikein hyvää päivänjatkoa ja tarkit. Katsokaa vahvasti, että olette katsoneet kaikki tarjottu läpi, mitä Yamaha Center on täällä tänään tarjolla. Kiitos oikein paljon ja hyvää kappua. Huikee. Huikee.